Moi kaikille, täällä on Reino Holopainen. Ja minä testasin viikon ajan tämmöistä urheilukelloa, joka mittaa ensinnäkin sykettä. Eli se pystyy tästä ranteesta semmoisella valoheijastuksella mittaamaan sykettä. Sitten se mittaa askeleita ja kaloreiden kulutusta päivän aikana pohjautuen tosiaan tähän, miten paljon liikkuu ja mikä syke on, ja sitten tietoihin, mitä siihen on syötetty. Eli siihen laitetaan ikä, sukupuoli, pituus ja paino. Ja se arvioi kaloreiden kulutusta päivän aikana. Sitten se arvioi sitä, että minkä verran päivän aikana on tämmöistä palautumisaikaa ja minkä verran energiaa kuluttavaa tekemistä. Eli se näytti, että onko tämmöinen tosiaan palautumismoodi vai sitten tämmöinen passiivinen moodi, eli milloinka ollaan vaan paikallaan, tai sitten on aktiivinen moodi tai stressaava moodi. Niin näitä asioita se arvioi. Ja itselleni tämä oli eka kerta, kun tämmöistä kelloa käytin, eli ennen tätä testiä en ole näitä käyttänyt. Ja näiden suosio on lisääntynyt tosi paljon viime vuosina, että koko ajan enemmän ja enemmän ihmisillä näkee näitä kelloja. Että personal trainerin työtä ajatellen, niin tämän kellon niin kuin periaatteesta on hyvä olla jollain tavalla perillä, mitenkä nämä toimii, mitenkä luotettavia ne on. Ja varmasti teille katsojillekin on hyötyä tästä, että jos oot miettinyt tämmöisen kellon ostamista, niin tässä videossa on hyödyllistä tietoa sitä ajatellen. Ja tämä kello, mitä käytin, oli merkiltään suunto 3. Ja tämä kello on jo muutaman vuoden vanha, että tästä on tullut uusia malleja. Näitä tulee joka vuosi uusia. Ja nyt on myös tämä Oura Älysormuskin semmoinen uusi juttu, eli näitä samoja asioita mittaava sormus, mitä voisi olla myös mielenkiintoista testata. Mutta tästäkin nyt tästä kellosta, vaikka tämä on muutaman vuoden vanha, niin saadaan kuitenkin ihan hyvä käsitys siitä, mitenkä nämä kellot toimii. Ja minä kerron tässä asioita, mitä viikon aikana tämä kello minulta mittas, ja sitten minä kerron, mitä mieltä minä olen näistä mittauksista, ja sitten myös mitä tiede sanoo näiden kellojen luotettavuudesta. Ja ensin minä kerron yhdeltä päivältä, en käy ihan kaikkia päiviä läpi, mutta yhdeltä päivältä näytän kaikki mittaukset, ja sitten muilta päiviltä joitakin mielenkiintoisia juttuja. Mutta yhden päivän ajalta kaikki mittaukset, niin saatte käsityksen, mitä se mittaa. Ja ihan ekana kello mittaa, en muista sanoinko jo, mutta se mittaa myös niin kuin unen laatua. Mitenkä pitkään nukkuu yön aikana ja mitenkä laadukasta se uni on ollut. Ja tässä ekana päivänä niin olen nukkunut yöllä 9 tuntia 4 minuuttia, josta syvää unta 58 minuuttia. Unen laatu 90%. Tuossa näkyy sykkeet, mitä on ollut, ja voimavarat herätessä, unen laatusi oli riittävän hyvä. Eli vaikka syvää unta on ollut aika vähän tämän kellon mukaan, niin kuin vaan 58 minuuttia, minä en ole varma siitä, mikä siinä on suositus, paljonko sitä pitäisi olla, mutta syvä uni varmasti tarkoittaa sitä, milloin on ollut hyvin matala syke ja on ollut hyvin liikkumattomassa tilassa. Ja hereillä en ole ollut kellon mukaan ollenkaan tästä ajasta, mutta se hereillä olo tässä joinakin päivinä tuli, että on ollut hereillä. Mutta se vaatii varmasti sen, että nousee ihan jaloilleen, että se ei huomaa sitä, jos kääntelee kylkeä sängyssä, että se ei laske sitä, että olisi hereillä. Että pitää olla niin kuin käydä vessassa tai jotain muuta, tehdä tämmöistä aktiivista ennen kuin se mittaa, että on hereillä. Ja sitten tässä on noista voimavaroista tosiaan semmoinen käyrä. Eli tässä näkyy vihreällä tuo alue, milloin on ollut palautumistilassa, eli milloin voimat lisääntyy. Tuo alussa tuo iso vihreä alue on sitä aikaa, kun on nukkunut. Sitten harmaa on sitä, milloin ollaan joko passiivisessa tilassa tai kulutetaan energiaa. Tuossa mulla on aamulla oli lenkki PT-asiakkaan kanssa, sitten kuntosalitreeni, niin on laskenut energiaa aika paljon tuossa. Ja sitten se on pysynyt tuolla aika alhaalla loppupäivä, mutta tuossa on
muutama tuommoinen vihreä kohta, milloin on ollut pieni palautumishetki. Eli muistan etenkin tuossa kello 12 kohdalla on tuo pieni vihreä kohta. Niin silloin olin vanhempien luona lounaalla ja istuin kiikkutuolissa. Ja muistan, että tuntui, että nyt on semmoinen tosi rauhallinen hetki. Tässä pystyin rentoutumaan sen verran hyvin, että kello näytti, että nyt ollaan palautumistilassa. Mutta noita ei kuitenkaan kovin helposti tullut, noita palautumisia, muuten kuin nukkuessa. Että tälle esimerkiksi, kun tietokoneella olin, niin ei missään vaiheessa tullut, että on palautumassa. Tuli vaan stressaava tilanne kellon mukaan. Että siinä sai kyllä rauhoittua ihan kunnolla ennen kuin se näytti, että on palautumassa. Ja tässä on tosiaan tämmöinen puhelinapplikaatio, mistä nyt katson näitä juttuja ja laitan tähän ruutuun näkyville. Eli tämä on kiva, on tämmöinen appi tosiaan, mihin tulee tämmöisiä visuaalisia kaavioita, niin näitä on kivaa tästä kahtoo. Myös kellon siitä näytöstä näkee nämä samat asiat, mutta tämä appi on tosiaan vielä selkeämpi tästä katella. Sitten näkyy askeleiden määrä. Tänä päivänä mulla oli siinä tunnin lenkki asiakkaan kanssa ja sitten puoli tuntia muuta kävelyä, niin on tullut reilu 11 000 askelta. Kaloreita on palannut treeneissä 771 ja yhteensä 2500. Sitten katsotaan noiden treenien sisällöt, eli siellä oli tosiaan se kävelylenkki. Eli kävely kesti tunti 13 minuuttia, melko rauhallinen kävelytahti, noin 6600 askelta ja kaloreita palo 381. Sitten mulla oli myös kuntosalitreeni siellä ja sen kuntosalitreenin kesto oli 49 minuuttia, melko matalat sykkeet ja kaloreita palo 345. Eli hitusen vähemmän meni kaloreita kuin siinä kävelylenkissä, mutta sen kävelyn kesto oli pitempi. Ja tämä kellohan ei tiedä mitä liikkeitä minä olen kuntosalilla tehnyt ja mitenkä raskaita liikkeitä. Siinä on varmasti jonkunlainen laskukaava, arvio siitä, että mitenkä kuluttava on kuntosalitreeni. Et siinä kellossa valitaan aina mitä harjoitusta tekee, milloinka aloittaa ja milloinka lopettaa harjoituksen. Ja tässä oli tosi paljon erilaisia harjoituksia valittavana, että siellä on tosiaan kuntosalia, pyöräilyä, soutua, hiihtoa, uintia, kävelyä ja vaikka mitä, siellä oli kymmeniä eri lajeja valittavana, että se on tosi hyvä. Ja varmasti näihin kaikkiin liittyy tosiaan jonkunlainen peruslaskukaava siitä, että mitenkä kuluttava se treeni on. Mutta tässä kuntosalitreenissä treenasin olkapäät ja pohkeet. Sitten muita mulla ei ollut tommosia pitempiä kävelylenkkejä, että mulla oli sitten vaan semmoisia lyhyempiä kävelylenkkejä, että tuo oli pisin semmoinen vertailukohta tässä, mutta voidaan noita kuntosalitreenejä muita vertailla vielä. Eli mulla on tässä on sitten käsitreeni, jossa oli kesto 50 minuuttia ja siinä on palannut 282 kaloria. Eli aika vähän kaloreita, mutta tässä on myös kuntosalitreenejä, joissa on palannut enemmän kaloreita. Eli vielä ei tehdä johtopäätöstä, että salilla palaa tosi vähän kaloreita. Eli nyt on tässä sitten jalkatreeni, jossa oli kesto tunti 7 minuuttia. Ja kaloreita palo 549. Eli tämä oli hitusen pitempi kestoltaan ja myös syke on ollut tässä vähän korkeampi. Eli varmasti noista asioista se arvioi sen treenin kuluttavuutta, että mitenkä pitkä se on ja mitenkä korkea syke siinä on ollut. Ja minä arvelen, että tämä kalorimäärä on aika lähellä totuutta, että kyllä siellä varmasti pallaa kaloreita siellä salilla, varsinkin kun on semmoista kovaa tehosta treeniä, korkea intensiteetti eli raskaat painot käytössä, niin kyllä siinä energia kuluu. Sitten tässä on vielä yksi kuntosalitreeni, jossa treenasin rinnan, yläselän ja kädet. Ja tämän kesto on ollut tunti 21 minuuttia, eli tämä oli näistä mitatuista treeneistä pisin.
ja kaloreita paloi 630 kellon mukaan. Eli tässä näkyy olevan aika iso kulutus ja varmasti tuo tosiaan tuo kesto vaikuttaa, että tämä on kestoltaan ollut melko pitkä treeni. Ja askeleita näyttää 841 kuntosalilla, että niin, no siinä tulee ympärissä kävelyä, mutta veikkaan, että se laskee myös, kun nostelee painoja, niin myös niitä liikkeitäkin askeleiksi saattaa laskea. Sitten yksi mielenkiintoinen juttu, mitä tapahtui yksi päivä tässä voimavarakäyrässä, niin yhtenä päivänä kävi tällä tavalla erikoisesti, että mulla oli tämmöinen tosi aktiivinen päivä, että siellä ei ollut tämmöisiä lepotaukoja. Välillä istuin kyllä tietokoneella, mutta koko ajan tein tosiaan aktiivisesti asioita, ei ollut mitään sohvalla makoilua. Ja kello näytti, että energia vaan laskee koko päivän ajan. Mulla oli kuntosalitreeniä ja töissä oli ryhmätuntien ohjausta. Ja sit kun tulin illalla töistä kotiin, niin kello näytti, että on energiaa jäljellä 0%. Ja minä en itse kokenut sitä päivää niin raskaaksi, että minusta mulla oli vielä energiaa jonkun verran jäljellä kyllä, mutta jostain syystä tämä kello arvioi minun sen päivän niin hirveän energiakuluttavaksi, että illalla oli vain 0% energiaa jäljellä. Nyt tämä kello näyttää työpäivän jälkeen, että mulla olisi 0% energiaa jäljellä. Et en tiedä, miten se arvioi tosiaan tuon, mutta itsestäni minä nyt sanoisin, että mulla nyt on ainakin 20% energiaa. Et ei ole maksimienergiat, mutta en nyt ihan kuolemispisteessä kuitenkaan ole. Että en tiedä, miten se noin vähäiseksi meni nyt tänä päivänä. Muina päivinä se ei ole nolla vielä mennyt, mutta nyt tänne meni. Eli tämä on tosiaan aika erikoinen juttu, että minä tiedän kyllä sen tunteen, kun on oikeasti ihan poikki. Että voi olla niin väsynyt, että ei meinaa jaksaa nostaa ruokaa suuhun kädellä. Että se olisi minusta se 0% energiatilanne. Että en kokenut sitä päivää noin raskaaksi, mitä tämä kello näytti. Eli mikä minun loppuarvio nyt on tästä, niin on se, että pystyn näkemään, mikä näissä ihmisiä houkuttelee näissä kelloissa, että näitä voi olla kivaa mitata näitä asioita ja saada nimenomaan tämmöistä visuaalista dataa, mutta miinuspuoli on se, että nämä ei ole mitenkään super tarkkoja nämä mittaukset, että etenkin tuo voimavara-arvioni meni aika lailla alakanttiin kyllä mulla, se, että paljonko mulla on energia jäljellä. Myös kaloreiden kulutus meni hieman alakanttiin, että se näytti mulla enimmillään 2500 kaloria ja sitten oli lepopäivällä, milloin ei ollut mitään treenejä, niin 1800 kaloria. Ja tiedän itse, että jos söisin näin vähän, niin mulla rupesi paino puttoamaan. Et minä tiedän, minä olen laskenut, minkä verran minä syön, niin minä syön noin 3000 kaloria päivässä. Että tämä kellon arvio meni alakanttiin jonkun verran. Että siis kun se nimenomaan pitäisi näyttää sen, minkä verran kuluttaa energiaa, niin se meni minusta alakanttiin. Ja tämä kellohan ei tiedä minun lihasmassan määrää ja rasvaprosenttia. Että se tekee jonkunlaisen perusarvion sitä pituudesta, painosta ja iästä. Että voisi olla hyvä, jos siihen voisi rasvaprosentin vaikka antaa, jos sen on mitannut. Niin että se vaikuttaisi näihin laskukaavoihin myös. Ja en tiedä, niin kuin huomioiko se sen, että kuntosalitreenin jälkeenhän se energian kulutus on koholla vielä sen treenin jälkeenkin, että se ei ole pelkästään kulu se, jos ajatellaan, että treenissä pallaa vaikka se 500 kaloria, niin vielä treenin jälkeenkin kyllä pallaa energiaa, että en tiedä huomioiko se kello just sen siinä koko päivän kalorin kulutuksessa. Ja unen mittaus, se näytti nyt olevan melko tarkka, eli tosiaan ihan niitä kaikkia pieniä hereilläoloja se ei varmasti osannut mitata, mutta kun mietin sitä kestoa, että onko nukkunut 8 tuntia vai 6 tuntia, niin kyllä se aika lähelle totuutta näytti sen, että siinä oli vähän heittoa, mutta niin kuin minähän en tietysti itse tiedä
tarkkaa aikaa, milloinka minä olen nukahtanut, mutta suurin piirtein, kun mietin sitä, että mitenkä sikkeesti on nukkunut ja minkä aikaa, milloinka on mennyt nukkumaan, milloinka on herännyt, niin kyllä se melko tarkkaan näytti sen keston. Ja sitten myös se, että miten se arvioi niitä, että onko stressaava tilanne vai palauttava tilanne, niin nekin minusta meni aika hyvin, se arvioi nekin, että ne ei mennyt ihan mitenkä sattuu, että tulisi kuntosalilla yhtäkkiä vaikka, että on palautumassa, vaan sitä, että tulisi, että palautuminen käynnistyy, niin piti oikeasti rauhoittua tosi paljon ja selkeästi syke laskee. Ja sitten kun se näytti, että on stressaava tilanne, niin vaikka se nyt ei ollut semmoinen superstressaava, niin kyllä minä kuitenkin tunsin sen, että nyt on semmoinen niin kuin asia, mikä kuluttaa energiaa, niin kyllä se ne näytti aika hyvin. Ja sitten myös kun tuli se passiivinen, niin muistan, että silloin oli semmoinen niin kuin rauhallinen hetki, että on vaan istunut, on saattanut istua bussissa tai autossa, että on siis tavallaan ollut aktiivinen, mutta etenkin henkisesti ollut semmoinen, että on vaan niin kuin ollut vaan, niin silloin on tullut se passiivinen. Että kyllä ne niin kuin aika hyvin nekin tuota se mittas. Ja mitä nyt sitten tiede sanoo, että minä luin muutamia tieteellisiä tutkimuksia, missä oli verrattu eri kelloja ja näitä kelloja sykevyöhön ja joitakin lehtiartikkeleita luin myös, missä vertailtiin eri kelloja ja muutaman YouTube-videon katsoin, missä verrattiin näitä kelloja sykevyöhön muun muassa ja näin. Ja se, mikä tässä nyt näytti olevan semmoinen aika selkeä keskitulos kaikissa, niin on se, että tämä ranne sykemittaus ei ole ihan yhtä tarkka kuin sykevyön mittaus. Eli etenkin tämmöisissä vauhikkaissa lajeissa, kuten crossfit, ja missä se syke paljon vaihtelee ja on tosi vauhikkaita liikkeitä, niin semmoisissa tämä kello ei pysynyt niin hyvin mukana kuin sykevyö. Vaikka sitä pitäisi tiukalla, että suositus on se, että nimenomaan treenin aikana se olisi aika tiukalla se kello ja täällä vähän ylempänä ranteessa, että se parantaa, jos se hölskyy se kello, niin se ei ota niin tarkkaan mittaa. Mutta silti se tosiaan ei ollut niin tarkka näissä vauhikkaissa treeneissä, mutta sitten semmoisessa tasaisessa kävelyssä, semmoinen tasasykkeinen kävelytreeni, niin siinä pysyy aika lailla sykevyön mukana nämä kellot kyllä. Ja myös mitä tulee noiden askeleiden mittaukseen, niin semmoisessa reippaassa tasaisessa kävelyssä nämä kellot vaikutti olevan aika tarkkoja siinä askeleiden määrässä. Mutta sitten tälleen kotioloissa kun on, niin se kellohan mittaa siis koko päivän ajan niitä askeleita, ei pelkästään kävelytreenissä, vaan koko ajan mittaa askeleita. Niin tämmöisessä kevyessä kotiliikkeessä se saattaa mitata askeleita, vaikka oikeasti istus vaan paikallaan, että jos tekee käsillä jotain, niin se saattaa mitata askeleita. Että siinä ne ei ole niin tarkkoja. Mutta nämä kaikkihan on nimenomaan semmoisia suuntaa antavia mittauksia, eli näihin ei voi ihan täysin luottaa 100%, mutta näistä saa semmoisia suuntaa antavia asioita. Et esimerkiksi just tuo askeleiden määrä, että vaikka se nyt ei olisi täysin tarkka, niin siitä saa just semmoista suuntaa antavaa tietoa, että ootko sinä päivän aikana kävellyt 5000 askelta vai 10 000 askelta. Et kyllähän siinä näkee selkeän eron siinä, miten paljon on jaloillaan ollut. Ja nimenomaan pitkän tähtäimen seurattavia asioita saa, niin kuin kuukausitasolla voit katsoa, seurata sitä, miten aktiivinen on ollut. Ja myös niin kuin unessakin, että onko se semmoista, että se vaihtelee tosi paljon vai aika lailla semmoista tasalaatusta, vaikka se ei täysin tarkkaan sitä mittaiskaan, mutta siitä saa semmoisia nimenomaan pitkän tähtäimen seurattavaa semmoista keskiarvodataa, että onko tosiaan tasalaatusta vai hyvin vaihtelevaa. Ja se kaloreiden kulutuskin, siitäkin voi semmoista suuntaan antavaa tietoa saada, vaikka täysin sen mukaan ei voi ruokavaliota suunnitella, koska se jonkun verran heitti, että edelleen pitää sit käyttää muitakin tapoja laskea niitä kaloreita. Ja ylipäätään muutenkin pitää edelleen muistaa kuunnella omaa kroppaa,
Et minä itse osaan tosi hyvin minun kroppaa kuunnella. Et minun mielestä minun kropan viestit on tarkempi mittari siitä, miten minä voin, kuin nämä kellon mittaukset. Ja mulle itselleni tosiaan nämä ei ole niin tarpeellisia, että kuntosalitreenissä mulle ei ole niin väliä sillä, mikä syke mulla on siinä treenissä tai kauanko se kestää se treeni, että niillä ei ole mulle niin merkitystä. Että enemmän just tämän sykkeen ja matkan ja askeleiden mittauksesta on varmasti kestävyyslajeissa hyötyä. Että tämä mittaa myös sen kävelyreitin, että se on ihan kiva, jos käy paljon lenkkeille, niin voi niitä matkoja mitata ja sitten katsoa taas pitkällä tähtäimellä. Tässä kyseisessä kellossa, mitä minä käytin, ei ole itsessään GPS, mutta se käyttää kännykän GPS, kun on kännykkä mukana, niin kun laittaa päälle, että nyt alkaa kävely ja nyt loppuu kävely, niin se mittaa sitten sen reitin, minkä näkee kartalla sen reitin, niin niitä voi olla ihan kivaa seurata. Ja se on varmasti tarkka se matkan mittaus, koska se tulee sitä GPS:stä tosiaan. Ja näistä voi saada myös semmoista lisää tietoa annettavaksi valmentajalle, että personal trainingia kun ajatellaan, niin sen lisäksi, että kysytään asiakkaalta mitä kuuluu, niin voi näyttää myös näitä kellon mittauksia. Niin vaikka ne onkin, ei ole täysin luotettavia, niin silti voi saada semmoista suuntaan antavaa lisää tietoa siitä, mitä kuuluu. Niin tosiaan kyllä näissä paljon hyviä puolia on ja riippuu tosiaan omista treeneistä ja tavoitteista, mitenkä tarpeellinen tämmöinen kello nyt on. Ja siitä voi toki lisää motivaatiota saada tekemiseen. Siinä voi toki käydä myös silleen, että rupeaa vähän liikaa miettimään just niitä mittauksia, että nyt pitää olla tietynlainen päivä, että ehkä se voi myös semmoista stressiäkin aiheuttaa, jos niitä rupeaa tosi tarkkaan seuraamaan, mutta jos se ei, jos sitä semmoisella rennolla otteella niin kun suhtautuu niihin mittauksiin, niin voi olla ihan motivaatiota lisääväkin asia. Että se, kun se näyttää esimerkiksi, että nyt on tullut 10 000 askelta täyteen, niin tulee ilmoitus, että nyt on ollut niin aktiivinen, niin sehän voi lisätä motivaatiota semmoiset ilmoitukset. Ja näitä tosiaan tulee joka vuosi uusia kelloja ja niiden luotettavuus varmasti paranee koko ajan, mutta silti miinuspuoli tosiaan edelleen on se, että ne ei ole täysin luotettavia ne tiedot. Mutta ihan mielenkiintoista tätä tosiaan oli testata ja tästä tuli aika pitkä arviointivideo, mutta kiva jos jaksoit tänne asti katsoa. Ja laita myös kommentti, että onko sulla tämmöistä kelloa käytössä ja mitä mieltä sinä oot näistä ollut. Onko mahdollisesti sitä älysormusta ollut sulla käytössä. Kerro oma mielipiteesi näistä ja palataan asiaan. Moi moi!